Saaks me kysyä, että mitä vittu sä teet siellä? Se on varmaan joku turvavaijeri. Yleensä nois on. Siinähän se menee sun yläpuolella, mut sulla on valjaat unohtunut kotiin. Tiedätkö mitä? Se tuut nyt vittuu sieltä. Ai jaa, mä vai? Mä tuun kans. Niin. Älä yllytä tyhjää. Ei jumalauta. Tuu helvettiin nyt. Saatana Salonen. Juuso. Mun helpompi. Se oli vaarallisen näköistä, kun se meni tonne. No on toi, ei toika mitään helpon näköistä, kun se pois sieltä tulee. Mitä se puhalsi? 137. 135. Hyvää huomenta! Meikäläinen puhalsi juniori. 117. Tiedätkö mitä saat lyödä minua kerran? Saat lyödä muuten nyrkin kanssa kerran. Henkilö. Lyö minua kerran. Henkilö, Tykkäänkin. tipaat vielä. Ei mut ei tarvi lyö kovaa. Tiedätkö mitä? Miksi et lyö minua? Turun. Vittu, me laitan munan sun suuhun. Me laitan munan sun suuhun. Me laitan munan sun suuhun. Ihan oikees, kerro. Ei pysty. Ei kun kerran. Ei pysty. Mä tykkään kivusta. Mä tykkään siitä, kun se kivus. Teet mitä? Ei mies onkaan pussissa. No toi vittu. Yölläkin alkoi, että... Kulta. Oho. Kato, ei vittu. Oho. Kato nyt tot meininki. Vittu, mistä se Juu, se tuli? on nyt vittu. Ei jumalauta. Saatana Salonen. Apua, joku tuolla! Se on meidän Juuso. Yhtäkkiä se vaan hyppäsi tosta ajoon, että se meni niinku kaselit. Se oli jo täällä puolen väliin aitaa tulossa, niin saa nyt vitun tuolta. Sulla on 35 minuuttia aikaa tulla alas, että sit loppuu muistikot. Joku on puusta. Ei vittu, Juuso. ihan totta. Vittu varovainen. Ei vittu, kato nyt tota. Ei oo totta. Vittu se meni hyvin tuon aidan yli. Mä en edes nähnyt. Hyvä loikki. Vittu kestää muuten kauan, että tulee alas tuonne. Siis toi heiluu niin perkeleen. Ei jumalauta. Hyvää päivää. Nyt se on aika lähteä. No niin, tuppas tänne näin nyt, niin mennään nukkuu. Tulepas sen aidan yli samalla tavalla kuin menit. Mitä sä oot? Se ei oo. Kato. Nytkö se tippu? Minä täällä ollaan karaokeen. Älä oo tollasen, ei se on nyrkkä. Hyvä, kato mistä vittuu toi tulee. Pääsy kielletty. 4 markkia.